Mestari, se vaan liittää. Mitä helvettiä? Vittu, mä lukasin lukea jotain satanan viestejä. Hyvin lennetty. Tää on tämmönen pinsettiliike, kato. Mä otan tästä jonkun auton ja himmeet aseet. Jep. Mä avasin varjon ihan hintsosti liian myöhään. Pitäis mennä ottaa Faramia haltuun, mä en näki ketään muita täällä. Mä oon nyt täällä, missä skuori tippu. Ja oviakin. Ovet on kaikki auki. Ne on tossa kahdella talolla täällä mun edessä. Venä on nyt meitä, ettei mä sooloina sinne. Joo. Mä näen äijä. Mä haastan niin. Tukaa tänne meikään päin. Jarin edessä on äijä. No niin onkin jo. Nyttä. Joo. Mun vähän tän suojassa, jos mä pääsen tähän tornille. Tarvii vaan kun tykiä ennen kuin mä pystyn edes tekemään mitään. Lentääks tuolla crossbowlla pitkälle? Ei. Ei, se on joku 25 metriä. Tuukse Jari jeesaa mua? Toi on yksin tossa talossa. Me voidaan ottaa se pois, jos sä haluu. Se on nyt tuo takaparvekkeella. Mä en tiedä, että se on skuadi. Onks se nyt, kun sä oot vittu ihan sen talon vieressä? Mä voin aina haastaa tuolla autolla. Kuka ampuu mistä? Mä vähän häiritsin niitä yläkertalaisia. Jari on vissiin afkina. Eikö se liiku? Ei. Täällä minä olen. Ne on tässä talossa, missä mä oon mun yläpuolella. Ellei se lähtenyt äsken vittuun täältä. Kuuluuks nyt? Joo. Joo, mä ammuin sitä sun yläkerrassa olevaa äijää, kun se kävi parvekkeella. Okei, no se lähti karkuun. Sitä oli sit vaan, se oli yksin tää. Mä oon sitten autolla, että älkää pelästykö. Ei. Hätä vittu. Pois vaan. Tykki. Mennään mestarin luokka. Oi! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Sä hyppäsit suoraan mun alle, vittu. Suoraan ajolinjalle. Meiltä lahdataan tähän sitten. Niin lahdataan. Oli sitä äkkiä pois täältä. Täällä on jotain jengiä, missä mä oon. No varmaan just ne. No tuolla ylös. Tai ne ei voi olla seuraavilla oikeallakin ne äijät. Mikä on homman nimi? No mulla on ainakin tää satana haulikko. Mä tarviin jonkun aseen. Mulla on 8 skop. Mitä me tehdään? Ei ounata. Vittu mä meinaan. Pitää pyssyä. Ei. Mä lähden Oulaan. Ei jumalauta. No, joo. Edessä äijä. Mun edessä. Seuraava talo. Oota hetki, älä mee yksin. Yläkerrassa. En tiedä montako. Vahtii suoraan niitä rappusia. Älkää juosko niin kovaa sisällä. Kontrolli pohjassa ja kyykyssä. Tähän kuulee silti. On jykäät. Täällähän niitä. Tykki valmiin. Oho. Onks se valmiina treida? Oho. Laitan tuon etuoven kiinni. Vittu se makaa jossain tossa. Ihan varmasti. Oota mä peittaan vähän sitä vittu. Ei siitä näkyy. Teistä Nordvestiin, niin siellä talossa oli yksi äijä vilahti. Nokkasi yhden. Hyvä. Pitää ottaa haltuun täällä kerrät. Nordvesti siitä teidän pihan ulkopuolella. Sisällä. Missä täällä? Onko se alkaa? Selästä ammuttiin mua. En osaa sanoa sen tarkemmin. Oliko toinen talo tai jotain? Perkeleen saatana. Perkele, että pelästyin taas. Omaa ei en tiedä. Joku on tässä meidän viesuntosta. Mua ammuttiin jostain. Mä ammuin vaan. Vittu, sori. Jumala. Koitetaan TK-ta saadaan yhteen peliin. Mä oon jäänyt jo auton alle ja mestari ampui Jarikseen. Ja... Täällä mun yläpäin. Problem. Mennään Oulaan se Ville tuu. Mä oon edelleen täällä talossa, kun mun alapuolella on yksi äi. Onko varma? Mä tuun ulos täältä. Noni, Jariks tulee jeesa.
Meillä on 10 sekuntia aikaa, sit alkaa mennä perässä kädessä. Vittu mä rippasin, tulkaa jäänsä. Mikä talo? Ihan tuo perä... No missä mä olen? Tässä. Se on se ihan perähuoneessa. Oi vittu, se polttaa teet hengiltä. Tänne näin mä... Ai saatana! Se ampuu. Siis miten mä saan etän polttajan pois? Et mitenkä? Juokset ympärää. Siis se on tossa. Se on ylähuoneessa. Ei se pääse pois sieltä. Mä menen vittuun. Lähti jo. Alue tulee jo. Me meni. Vittu se pilas meidän peli, mä pilaan sen peli. Missä vitussa sä oot? Varmaan karkas parvekkeelta karkas. Parvekkeelta. Hiili. Ja mullekin. Mestari tippu siihen vielä. Vittu se näytti hyvältä mun kuvailta. Mä kuolen tähän alueeseen anyways, ettei mitään oikeastaan merkitystä. Mä kuolen ihan justiin. Mä otan 2 energiajuomaa ja... Pitää aina olla kun mestarilla tota pakette. Auto on vielä siellä, hei käykää nyt hakemaan. Haluuks sä first aidin mulla? Käykää hakemaan se auto. Ei jukella on juuri. Anna mun first aid, first aid. Missä? Tässä ei kuolla jo. Niin vittu se auto jäi. Pistä se. Auto on sieltä nice. Alkupäässä. Sehän meni vitu hyvin äijät. 5/6. Ja pommitus. Nyt vauhtia. Onks sä äijä ees kuollut vielä? Ei. Mä tuun tielle. Ei vittu. Nyt jäät auton alle vielä siitä. Nyt vittu hanaa. Aika kaoottista toimintaa. Mä oon ollut 3 kertaa downissa, niin mä kuolen seuraavasta luodista sillä niistona. Huhhuh. Siinä oli tekemisen meininki. Mä taidan kuolla tähän ajamiseen. Älä kuole, kun auto pysähtyy. Oho. Nyt on aika rajamaa vaihtaa. Ai mä teillä on ajus. Ei, mä pelastakaa kaverit. Ei vittu, mulla ei... Pakko laittaa first aid panneke. Tuu sit droppaa mulle tähän kans. Onks first aid ja Ville? No vittu kotseura on laki ummessa jo vittu. Noni. Takas kyyti. Noni Jarski. Oli yhden pandaken tossa. Katne ostaa sen uudestaan. Ei pohjaa, onks tässä... Sanoisin kun heltit loppu. Tuolla näkyy toi vall... Shiftiä vaan. Täpö. Ai vittu, et ihan kerkii alueelta. Mene. Vittu. Mä joudutaan nostaa, Jari. Ois se... Tuo jarruttaminen. Mut kun se riippuu next gen. Onks sulla pandake? Oo. Saman tien tuohon alueeseen. Aseet kesken. Oh, ei tässä mitään kiirettä. Älä li... Mitä sä teet? Vittu, mä konttaan sinne, saatana. Älä nyt sä kerkee enää konttaamaan. Nyt vaan heti auto. Ajassa autolla. Juokse sinne alueelle vaan. Noni. Ase selkää ja kama. Tää on ihan easy peasy. Alue sulkeutuu no. 10 sekunnin päästä. Kello eniten helttiä hakee tuo auto. Mun pitää bandakea ainakin. Mulla on se bensaakin. Toni! Valelle meet bensalla vaan jo. Se voisi olla melkein paras ratkaisu. Heitä molliperä. Me ollaan kaikki kuoltu sen verran monta kertaa, että yksi kuti riittää tappamaan. Tämä on ollut ehkä kaoottisin matsi tähän mennessä ikinä. No on tämmösiä taisteluita ollutkaan. Ei voinut juke ei oikein voinut pelastaa sieltä, kun se molli perässä. Tää on ollut lähinnä taistelua vaan omaa tiimiä vastaan, että vittu siitä kun me edetään, niin me voitetaan tää. Toi on ihan totta. Me vastaan maailma ja... Me. Jep. Mä otan tosta uuden kypärän, mulla ei... Ei tarvi olla edes vihuja, niin ei päästä loppuun. Vittu vikalle alueen. Pandakia. Kaikki pandaket on tällä hetkellä vittu kultaa arvokkaampi. Noin. Mulla ei oo mitään hiilikamaa, yksi pandake.
No nyt etsitään joku äijä, joka pitää nyt tappaa. Yksi kuori kylmäksi täältä ja tota... Mulla on muuten mulla... silullinen AR, vasta huomas. Mulla on kasin skope. Anna mulle se tähän silu. Voidaan jotain saada sillä tehtyä. Venaa nyt. Venaa, ei mulla mikään kiire mihinkään. Tuossa on sulla kaksaksa sen kasin tilan. Mulla on holo, mä voin laittaa, mulla on kaksaksa ja holo. Täällä on muuten ihan hyvä mestakin nyt. Missä se kasi jaksaa? Tossa maassa. Ei oo. Round 8x. Ei oo. Tossa. No. Sit vaan tiputtaa muutama setä ja first aidit kyytiin ja... Katsotaan, ettei selästä tuu vaan ketään. No mä oon koettanut vähän tiirailla, ettei oo kyllä näkynyt liikettä. Tuu myöhässä, kun tultiin. Etenette sitä ihan viime tingassa, aina etenette sitä aluetta, niin teille ei ainakaan pääse selkään kukaan. Airdroppi tulee meidän yläpuolelta. Southwest kautta south. On muuten vittumainen loppualueessa. Jep. Niin se rupeaa tulee. Lähdetäänkö liikkuu? Se tekee niin paljon meihin lämää, että siinä ei kauaa henki pihisi. Nyt nuo rakennuksella olevat äijät lähti eteneen kanssa. Menkää sinne vasemmalle päin, niin saatte alueen korkeimman kohdan. Siinä teillä on nyt aika täydellinen meistä. Mut on nähty. Se on ihan vitu saletti. Ai saatana. Aika vittumainen. No sitten et saadaan edes vähän ampua, niin kaikkia liikkuvia vaan. Vai? Täytyy tappaa näitä oikealla puolella. Älkää paljastu sijaintia, jos ei oo pakko. Mä oon ihan alueen reunassa. Teidän on pakko unaa kaikki sieltä mettästä, että alueen. Jep, muuten ne tulee selkkä. Sitten mennään mettää pitkin. Niin on, vittu mettästä vaan. Edessä näkyy ei ihan vitun kaukana, meni talo. Varo Ville, et sinä teidän takavasemmalle, jos sinä talossa ei. Niin, sitä mä oon yritellyt katsella. Noita kusareita vaan. Vai tätä toi? On. Sieltä, niin. 50 sekko. Täältä mettästä on tulossa ainakin. Jengiä. Joo, mä näen yhden. Niille ylemmäs, sä oot ihan vitun avoimella paikalla. Mut kun mä koitan pitää lyhyen matkan ton tien. Se tulee just sua kohti tekniko siihen. Missä kohdassa? Tulee susta joku 330. Edes. Mun edes. Noin 10 metriä. Mäkin näen. Se on siilo. Huoli. Huoli heti. Okei, okay, se on mikä. Nyt on vittumaan. Ja taloilla pitäisi tiiä. Niin saatana. Kuolema korjaa, jos tuolta vasemmalta takaa tulee nyt sakki. Niin tuttu. Heittäydyn kohta maihin. Mä voin beitata, kun mulla on vähitä... Eiku... Niin kai se kuoli. Tehän päästä vitu hyvin tonne alueelle. Tänne. Eihän oikein päästä. Taloneessa on niitä muureja, niin sehän voi ryynä. Te ette kerki enää alueen. Se on aluetta, hei Ville, sä et oo enää alue, mutta se puuvaja on aluetta. Joo, en mä tuu tästä pääsee kyllä. Tää oli ihan hyvä. Yks tappo. Mistä? Ei mä vaan roiski, jos ois sattunut. Kukaan pysy lulla? Jari. Minä mä otin siltä, kenet mä tapoin. Asiakunnassa. Voi vitun vittu. Mulla on ihan vitun vähän. Itse asiassa teillä on hyvä paikka vittu. Te saatte noin taloajat, joka kaksaa sinne. Ihan vitun heriä. Nokkas joku mut karri. Talosta. Takaa tuli. Noin. Persot. En tiedä mistä tuli. Oli siinä. Toisella taloilta vissiin. Killcox players.